Hei hei, hyvää 7. päivää joulukuuta ja hyvää Samsan nimipäivää. Terveiset sinne Samsoille ympäri Suomen ja maailman. Ja etenkin yhdelle Shakin pelaaja Samsalle lähetän terveisiä. Varmaan tiedät, kuka olet. Tänään on tämmönen siviili-ilmailun päivä. Voi myös nostaa lipun, jos haluaa, mutta ei pakkoa. Muistakaa muuten laskea se edellisen päivän itsenäisyyspäivän lippu sieltä Salosta. Mulla on joskus jäänyt yön yli sinne, niin ehkä sullakin on käynyt samalla lailla. Tänään me lahjoitamme vastustajalle pisteitä minun pelistäni vuodelta 1993. Pelasin Valkeilla Pekka Paldaniusta vastaan. Pekka on shakkimestari tuolta Tampereen suunnalta ja ihan kova pelaaja. Ja tässä asemassa Valkeilla. Tämä on ihan suhteellisen tasainen peli vielä. Mä olin saanut vaikutteita vissiin muistaakseni Judith Polkarista, kun hän oli pelannut tästä jotain systeemiä, jossa hän tuokin, ei tuokkaan ratsu aina tänne F3, niin kuin yleensä aina tuodaan. Mä toisin tänne E2 ja sitten myöhemmin tää lähetti singahtelee F2. Mä ajattelin, että hei, kokeillaan jotain tällaista jotain uutta. Mutta tässä on se huono puoli, että tää lähetti H4:ssä ei ole suojattu. No mitä väliä silloin? No silloin on kohta väliä, katsotaan mitä pelissä tapahtuu. Vastustajani Pekka pelasi tässä lähetti E6. Ja nyt minä teen pahan virheen. Tää on vielä aika tasan. Mä voisin pelata vaikka ratsu D5, lähetti B5, näin. Mutta tässä mä teen ison virheen, koska minä pelasin siirron daami D2. Ja nyt sinun tehtävänäsi on miettiä, että miksi se oli virhe. Laita video vaikka tauolle ja mieti, mikä tässä mättää. Jotain tässä ei ole oikein tässä asemassa, vaan Valkeen kannalta. Ja vastustajani huomasi tämän virheen, mikä tähän daami D2 sisältyy. Mikä se voisi olla? Tämä oli lahjoitus vastustajalle. Annoin mahdollisuuden vastustajalle ratkaista tämä peli jo avauksessa siirrossa 8. Aika-aikainen lahjoitus. Ja tämä on pelattu Matinkylän shakkikerran viikonlopputurnauksessa helmikuun lopulla. Ja tämä pelattiin silloin tuolla Matinkylän ammattikoululla. Siellä pelattiin, mutta nyt nykyään sitä ei ole edes olemassa koko ammattikoulua. Ymmärsin, että se on liian hyvä sijainti ammattikoululle, niin se piti viedä jonnekin huonompaan sijaintiin. Siinä on nykyään kerrostaloja paikalla. No niin, mutta miksi tämä on virhe? Tämä on virhe sen takia, että musta ensin löi tänne C4 lähetillä. Mä löysin tästä takas. Ja tämä struktuuri, vaikka se nyt ehkä kaikkien mieleen on, niin tämä on kuitenkin mahdollinen pelitapa lähtökohtaisesti. Eli valkeuten kanssa pitkään linnoitusta ja pyrkii sitten pelaamaan sitä kautta, mutta tässä on iso virhe tai iso aukko ja se on tämä siirto. Tämä ratsu lyö E4. Sen mä ehkä huomasin ton tässä on jo vissiin myöhäistä tehdä mitään tämän jälkeen. Koska jos mä tämän jälkeen lähettelyä C4 jälkeen löisin lähetillä F6 ja ajattelin, että mä voisin tätä kautta niin kuin välttää tuon siirron, niin täältä tuleekin daami lyö F2 shakki ja tämä menee vaan aina vaan huonompaan suuntaan. Ja tässä vaiheessa myöhäistä katua, piti vaan ottaa se lähetti vastaan. Ratsu lyö E4 ja nyt tässä on se ongelma, että tämä lähetti tosiaan on suojaamaton. Täällä ei ole mitään ratsua F3, joka suojaa sitä. Se on suojaamaton ja nyt tässä on kaksi vaihtoehtoa. Mä päätyin lyömään tuon ratsun pois ratsulla. Jos mä syön daamin, hän saa mun daamin. Itse asiassa joo, tässä voi myös harkita lyödä F2 lähetti shakilla, sekin on hyvä, mutta lyödään nyt tää vain yksinkertaisuuden vuoksi tää kuningatar. Eli jos valkea ajattelee, että se lyö tänne, niin kuin mä vähän laskeskelin, niin ongelmana on se, että kun lyödään ratsu lyö C4, niin se suojaa myös tuon D6, ja jos mä pelaan B3, niin sit voi pelata vaikka torri C8, ja asema ei ole hyvä minulle. Tässä on aika hauska määrä upseereita C-linjalla. No niin, mutta tää ei vaan toimi. Tää on hyvin huono valkeelle. No mä päädyin sitten vähiten huonompaan siitä, joka on ratsulla E4. Ja nyt musta tässä tienasi sotilaa. No se ei kuulosta ehkä paljolta, mutta tässä on myös sellaisia ongelmia, että myös tää D-linja tulee jäämään sitten mustan haltuun. Ja mun nappulat on aika huonossa paikassa ja mä menetin myös ton E-sotilaan, joka on tossa keskustasotilas. Niin tää on enemmänkin kuin vain sotilaan huonompi asema. Yritin tällaista pitkää torjutusta, että jos se haluaisi vaikka nyt käydä syömässä tuon F2, niin sit mä pärjäisin aika hyvin. Täältä voi shakata ja vielä parempia tornin HF1, sit mä aloin ihan voittamaan, mutta
eihän se nyt mun puolella ole. Sehän on yrittää omaa puolta pelata hyviä. Hyvä siitä tulikin, tori D8. Nyt tää ei vaan toimi. Jatpeli seuraava sotilas. Toritusoikeus meni, mutta sitten itse asiassa, no, näitä on loppuun, koska tästä tuli hauska matti. Tai ainakin vastaisten mielestä varmaan hauska matti. Eli tota, oli shakki täältä. Uusi shakki, daami tulee kivasti täältä ja lyödään ja daami shakki. Ja sitten tota, ihan nätti kuvio. Mä tämän jälkeen niin löin ton kuninkaalla C3 ja luovutin samalla hetkellä. En antanut vastustajalle iloa tehdä daamidenille shakkimatti. Mut hei, tää avauskuvio, tai tämmönen samanlainen, että on lähetti, joka kiinnittää ratsun, niin kuin tossa oli. Ja tässä oli lähetti, joka kiinnittää ratsun, niin jos tää on suojaamatta, niin samanlainen kuvio voi tulla tällaisilla siiroilla. Kuin. Ja tälleen mä oon itse asiassa lastenkisoissa mä oon nähnyt, että tämmöstä asemaa on tullut. Tässä ei vielä ole mitään ihan hirveä kamalaa, mutta tämän jälkeen kun tulee H3, niin nyt jos tulee lähetti H5, niin muistan yhden mun entinen oppilas, niin oli tässä asemassa ja ei huomannut, että miten valkoinen voisi voittaa. Valkoinen voi voittaa tässä pelaamaan ratsilla E5. Muistuttaa legaalin mattikuvio aika lailla. Idea on se, että jos daami menee, niin se ei haittaa, kun täällä on shakkimatti. Täältä näin plop plop. Mutta jos tulee ratsilla E5, se näyttää, että se kumoaa tämän idean, koska daamilla on H5, ratsilla C4. No nyt jos valkoinen on laskenut yhden siirron pidemmälle, hän on nähnyt, että täällä on daami peivi shakkihaarukka. Ja tämän jälkeen valkoilla on ylivoimainen peli. Eli sama idea voi tulla myös muissakin avauksissa, jos, etenkin jos tämä lähetti, joka kiinnittää ratsun, on suojaamaton. Pitäkää se mielessä. Kiva, kiitos kun olette siellä. Ja nyt teillä on mahdollisuus, jos haluatte, niin voi peukuttaa. Ja huomenna taas 8. päivä joulukuuta jatkuu tämä joulukalenteri. Siihen asti, hei hei!